mulla on kaveri tässä ollut. Päästäkäämme jossain vaiheessa lahti. Olette siunattuja. Sinä. No katsotaan nyt ensin, miten se laulu sujuu, että tuomitaanko meidät kaikki perikatoon vai? Oikein se, koska se on... Johtaisitko veli Marko? Okei, minä lähden tästä niinku esilaulajaksi. Toisaalta enkä kyllä lähde. Te lähdette laulamaan samaan aikaan kuin minä. Eli näin se on. Ja K. En mä ole lapseni, lintu tässä maasta. Olen pieni veljesi, tulin taivaasta. Siemenen vienaisen, jonka annoit köyhälle. Pieni sai sun veljesi, enkeleiden maasta. Siemenen vienaisen, jonka annoit köyhälle. Pieni sai sun veljesi, enkeleiden maasta. Kylmyydessä ja ankeudessa, niin meillä on muitakin pieniä nälkäisiä olentoja. Ja totta kai... Kuin me laulajat. Niin, ne ovat täällä lavalla. Ne ovat nimittäin nämä meidän bändikaverimme, jotka on kenties syytä esitellä. Pojat on täällä kovalla työllä tulleet tuomaan joulua ja valoa teidän sydämiin. Tällainen ehkä saa pikkasen kinkkua ja jotain sen syrjään myöskin tuonne joulupöytään. Kumman joukkueen sä otat? Minä voin lähteä tästä näin, koska jokunen ihminen saattaa tietää, että minä pidän kovasti basson soitosta. Ja senpä takia tällä kaverilla tässä on erityinen paikka sydämessä, niin basson varressa tänään on herra Erkki Silvennoinen. Löytyy nimittäin aika vikkeläsorminen kaveri täältä. Koskettimistopatteriston takaa. Anteeksi. Herra Vili Ollila! Joo, ja jos puhutaan vikkeläsormisista kavereista, niin niitähän täällä nyt tuntuu olevan muitakin. Älkää jättäkö huomiota kaveria, joka tulitti sellaisen... Miten se sitten sanoisi? Tähtitieteellisen määrän ääniä tuolla Sylvian joululaulun lopussa. Täällä kitaraparassa Tuomas Väinölä! Alkaisi siitä, että sulla ei ole viimeinen sana tässä kilpailussa, mutta täällä on aika teräksen kova hemmo mulla esittelemättä. Koko tämän loistavan rykmentin kapteeni, raskasta joulua, symbioosin alullepanija, muita laatusanoja, ylistystä, gloriaa, hyvä Herra. Erkka. Korhonen! Hienoa ihmiset! Taput tassa! Mutta älkäämme unohtako. Jokainen bändi, joka soittaa vähänkin jotain rockiin vivahtavaa, kuten tässä on saattanut huomata käyneen, tarvitsee ensinnäkin sinne taakseen Tanakan biitin ja Tanakan biitin pitäjän. Ja täällä se on, settistä takana herra Mirka Rantanen.
Elävä veli. Minä poistun tästä ja jätän sinut satuilemaan noille. Nähdään. Joo, pian nähdään. Eräs tarina on vielä kertomatta. Onko ilta sujunut mutkattomasti ja kaikki on hyvin? Kivaa. Tässä vielä yksi tällainen jouluinen hahmo. Saa oleskella mukana. Muistattukin lumikin ruususen varmaan. Ja punahiltan ja sudenkin harmaan. Mutta porot. Missä mä olin? Sulta usein